ja murretaan toi nauha ja tehdään sen kaikille näin. No me ei muuta tonne, missä nuo juhikset on. Kasoihin ja murretaan toi nauha niin, että se on symbolisesti ulos EU:sta. Kaikki mukaan suurkulkueeseen! Ja se menee tästä Mannerheimin tietä, kävelytietä. Sen jälkeen mennään tuonne Svenska Teaternin luokse ja siitä kävellään Pohjois-Esplanadille. Kaikki mukaan. Kiitos, että olet ollut täällä tänään. Mahtavaa! Suomi! Juhis, mä tuun teidän mukaan. Me pitää mennä 50 hengen. 50 hengen? Joo. Niin kuin täällä on 50 rajoitus. Joo. Mennään tonne. Asia pollari. Joo, ajamaan pois. Niin, meidän pitää mennä nyt. Niin, siis tähän ei saa jäädä kuten... Ei tietysti. Saa, joo. Mutta teillä on pontuskin tuolla. Kuvaa sinne. Nyt! Kohta on kasvanut. Mä menen tästä näin. Tää hattukin pois. Morjesta, morjesta. Hei, odottakaa ihan hetki. Pidetään täällä on muuten Juha Korhonenkin. Juha Korhonenkin täällä, morjesta. Pakko tulla vähän kuvaan. Niin. Morjesta äijälle. Kiitos. Morjesta äijälle kanssa. Morjesta. Striimit tulilla täällä tosiaan. Saa nähdä miten nyt käy sitten. Niin, katsotaan. Pappuna oli vähän erilainen tunne. Ei, nyt menee ihan hyvin. Nyt on ainakin lämmintä, viimeksi oli aika kylmä. Odottakaa hetki siinä. Niin se oli 50 hengen ryhmissä. Miten se nyt sit saa sen kontrolloida? No ei tätä pysty mitenkään kontrolloimaan. Tuohan nyt tehdään vaan niinku sinne päin. Joo. Se on vähän vaikea laskeekin yhtäkkiä 50, missä eks me nyt olla jo täytetty tää homma? No niin. Mennään. Mistä täällä piti mennä? Täällä on niin turistina täällä isolla kirkolla. En tiedä mihinkä mennä. Tää kattoo tuossa perässä vaan mennä. Tsi. Siinä on naispoliisikin. Joo. Punaiset on. Pitääks oottaa tässä? Mä tiedäkään, että pitää. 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 Pitää, joo. Pitää oottaa. Pitää oottaa, joo.
Muuten ne sakottaa heti tossa. Tulee sakot. Punaisia ja... Onks nyt vihreä? Tohon ne nopeesti vaihtuu. Tossa ei kuulu ääntä mitään. Yleensähän noissa ääni kuuluu semmonen tik tik tik. Vai onks tää nyt erilainen reitti jo? Viimeks oli tuolta menti. Joo. Onhan täällä Suomen liput heiluu. Paljon on Suomen lippu. Hyvä, hyvä. On tässä nyt jonkun verran väkeä. On aika paljonkin ollut. On kyllä. Ihan hyvä määrä. No ensi kerralla vähän lisää sitten. Ensi kerralla lisää. Joo. Orjes. Näyttäisi ainakin vielä rauhalliselta, ettei poliisit on ruvennut. Mutta vähän niinku viime vappuna oli vähän eri meininki. Tosta tommonen. Valitettavasti vaan tämän myötä. Vapaa Suomea! Nyt ne vasta herää. Kyllä me tässä on molemmat asiat. Poliisia kansanvoimaa! Mä vilkasen. Jeesus pelastaa. Joo, nyt on taas valot. Siellä yksi poliisiauto tarkkailee. Voi perkele, no punaisiin mentiin, voi saada. Mentiin punaisia päin. Siinä oli poliisi tuolla, mä katsoin sen. Ollari kattelee. Saako mennä kulkua punaisia tai... Ai saa vai? En mä ees tiennytkään. Aina parhain taloista Suomea. Hei, eikä ystävä luottua tuoneen. Rakastaan elämää, joka kyynelten rakastan elämää, joka myrskyy kirkkaan johtaa. Joo. Meikä taas vähän eksynyt, ne on jossain muualla juhissa. Tuleekohan ne tuolta sitten? Tuolta ne tulee varmaan. Mikäs kulku tää onkaan? Tää on suurkulku. Ois minkään niinku asiaan liittyen? No tää on näitä koronarajoituksia vasta. Joo joo. No. Onko tässä nyt joku tapahtuma tulos tän jälkeen, vai onks tää vaan pelkkää käydä? Tää on tota vaan kulku, että tää. Ainakin mun tietäkseni taisi olla.
Finlandia hymni soi siellä. Niin, se oli toinen tapahtuma. Se oli toinen, niin tää on nyt sitten seuraava. Joo. Hei, siellä menee hieno auto. Mikäs toi on joku vanha? On 60-luvun. Tulee hieno kyllä lippuväri sitten, jos kaikki heiluttaa. Morjesta. Moi. Tää tällaisiakin tuli. Mulle tuli joku työ. Juu. Mä oon töissä. Noin. Aa, töihommi. Noin, mä vaan ajan ilo, totut, rakkaat ja... Juu. Kannattan ainakin itse, että mä kävin äänestää ennakkoon. Joo. Ei mitään, se on ihan hyvä puolue, ei siinä mitään. No on siinä jotain, mun mielestä voi olla chanssiä. Joo, pitää katsoa eteenpäin mennä, ettei unohda. Thank you.
päästä. Ehdinkö mä? Vihreä. Ehti. Ehti. Ei perkele. Ehditti. Hyvin ehti. Mitäs tässä sojaa puske? Sojaa. Mulla on vähän vaatit. Ei pakko se olla. Virkapuku pitää olla päällä aina. Ajattelin, jos kauhean täällä on kyllä kuuma, ei tuolla niin eduskuntatalolla ollut kuuma. Täällä on kuuma. Siinä lähti. Täältä tulee. Mennään eteenpäin varmaankin. Nytko eteenpäin, joo. No. Tästä taaksepäin kuvat. Kannattaa. No tostakin pääsee.
Mennään tosta jo. Mennään siitä. Joo. Pitää kuvata tästä, niin tässä on hyvä kuvata. Niin. Odottaa minua tässä. Lippumieskin, morjes! Kyllä täällä väkeä. Oh. On paljon. Ihanaa leijona! Ihanaa! Ihanaa! Suomi voittaa 2-0. Joo. Niin jo EM-kisat tänään. Joo, mennäänkö eteenpäin? Kello on 4, pari tuntia vielä aikaa. Pari tuntia. Silloin viimeksi mä en täällä edes ollutkaan. Joutui saadaan sinne sumppuun ja joutui sitten sen jälkeen lähteä jallulle, transsille. Olisi kyllä vähän semmoista. Mennään tänne. Täällä on vappumeininki, siellä vappupalleja. Tulee vappumieleen. Siinä on pollarit. Pollarit vahti. Vappupalloja. Onks nyt vappu?
Minne tuossa pitää mennä? Se on Brasilian lippu, joo. Suomi, Brasilia! Voi perkele. On tää tämmöstä meininkiä. Missä, mikä me nyt mennään? Mä eksys sitten. Täällä kun mä en yleensä kyllä käyn. Ei täällä Narikantori, se on toisessa suunnassa kyllä. Tää kattoo sit aikaisemmin lähtee vähän sinne kamppia lähellä. Tää kattoo sit jossain kohtaa tossa. Tää muista kattoo kelloa. Ei pidä myöhästyä tosta bussista. Sielläkin on kristallipuolueen tommonen. Tonnen, se on tilanne. Että multa tultiin pyytämään, että mä toistaisin sen laulun, jonka lauloin tuolla. Mutta mä tarvitsisin kyllä tähän mikrofoniin jonkun pitelijän. Tai tähän, ei mikrofoniin, mutta tähän megafoniin kyllä. Katsotaan hajoako tää, kun mä yritän irrottaa tämän mikrofonin. Haluat sä pitää? Mä tunnistan sen laitteen. Mulla on näistäkin kyljessä. Okei, se ei ole kiva, kun se juttu. No niin, kuuluu. Hyvä, nyt kuuluu. Kuka muistaa vielä kertosäkeen? Biisin nimihän on Me ollaan kansa voimakas. Ollaanko valmiita? Käsiä ylös, jos ollaan. Hyvä. No niin, katsotaan, jos menisi paremmin kuin tuolla eduskuntatalolla. Sä voit tunkea globalismin perseeseen. Sä voit tunkea globalismin perseeseen. Sä voit tunkea globalismis ja muutkin rakkaat ismis tunkee globalismin perseeseen. Me ollaan kansa voimakas. Me ollaan kansa voimakas. Me ollaan kansa, se globalistin kansa. Me ollaan kansa voimakas. Sä voit tunkea elvytyksen perseeseen. Sä voit tunkea elvytyksen perseeseen. Sä voit tunkea pakkovelat ja globalistin maalla.
tunkee koko homman perseeseen. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansa, se globaalistin ansa. Me ollaan kansavoimakas. Sä voit tunkee Ylen annon perseeseen. Sä voit tunkee Ylen annon perseeseen. Sä voit tunkee Ylen annon ja valheen veron kannon. Tunkee propagandan perseeseen. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansa, se globaalistin ansa. Me ollaan kansavoimakas. Sä voit tunkee aivopesun perseeseen. Sä voit tunkee aivopesun perseeseen. Sä voit tunkee aivopesun ja hyve signaloinnin. Tunkee aivopesun perseeseen. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansa, se globaalistin ansa. Me ollaan kansavoimakas. Sä voit tunkee myrkkyneulas perseeseen. Sä voit tunkee myrkkyneulas perseeseen. Sä voit tunkee myrkkyneulas ja poikkeustila valtas. Tunkee pakkopiikin perseeseen. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansa, se globaalistin ansa. Me ollaan kansavoimakas. Olen vapaa, en orja niin kuin sä. Olen vapaa, en orja niin kuin sä. Olen vapaa, en orja painu sellin senkin kurja. Olen vapaa, en orja niin kuin sä. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansavoimakas. Me ollaan kansa, se globaalisti kansa. Me ollaan kansavoimakas, perkele! Ja jälleen, niin kuin eduskuntatalollakin, kolminkertainen eläköhuuto Suomelle, suomalaisten isänmaalle. Ja kansanmikki on todellakin auki. Tervetuloa, jos joku haluaa puhua. Toivoisin, että rohkeat ihmiset, joita te kaikki olette, kun olette täällä nyt mukana, mahdollisimman moni teistä tulisi nyt sanomaan sanasen. Jos joku pitäisi vaikka esimerkiksi aloitetaan sillä, että joku rohkea tulee sanomaan sellaisen, tekemään sellaisen pitkän ja monipuolisen puheen, kuten minäkin joskus olen pitänyt, se kuuluu, hei. No niin, kuka on rohkea ensimmäinen, joka tulee puhumaan? Tänne vaan. Hyvä. Tervetuloa vuosisadan bileisiin. Hyvä me! No niin, siinä oli hyvä alku ja nyt vaan jatkoa. Kansanmikki, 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 kansanhessu, kansanmikki, kansanhessu, kansanmikki. Ja Minnikin sieltä aivan oikein. No niin, sieltähän Minni ilmoittautui heti. Ei pidä pelätä. Tämä laite ei pure. Ja ellei nyt tämä ihana neito halua, niin en minäkään. Ihan oikeesti, ei tätä tarvitse pelätä. Koomista mikrofonista. Thank you.
on, okei. Okay. Tota, tuutko vähän tänne? Ei tarvi puhua, mulla on vaan asia. Täällä on ensimmäinen puhuja, hyvä. Ei oo puhe. Ei oo puhe, on runo. Aiheena ilo, totuus ja rakkaus. Ehkä tärkein on totuus, koska silloin voi olla aitous. Aitona täyttää on rakkaus, täysi ilon kokonaisuus. Hienoa, kiitos. Oottakas hetki, mä oon yhden nuuskan. Pitää laittaa koko hetki. Jälvi monimutkainen tekoni, niin monta liikkuva osa. Jota, hei, kiitos kaikille ihanille suomalaisille, rohkeille suomalaisille. Minä joudun tästä lähtemään, mutta bileet jatkuu ja meno sen kun paranee, kun tää surkea laulaja lähtee. Kiitos teille. Silloin ne joutu lähteä. No voi perkele. Eero, niin pitääks sun lähteä vai? Joo, mun on pakko lähteä. Hienoa, että äijä on täällä kyllä hyvää puhetta aina pitää. No, täytyy käydä yrittää. Hyvän laulu, onks sä niin itse keksinyt sen? No, se on, sanotaan näin, että minua hieman autettiin siinä. Joo, okei. Okay. Ei oo näin hyviä. Tämä on hyvin mietitty kyllä. Mutta ei joku... ollut oikein aikaa harjoitella sitä, se tuli onko niin se joku vähän isompi sanottaja, onko tämä Jössi? Ei, en mä paljasta mitään. Sorry, ei ole Jössi. Nyt ei kuule hutkiva journalisti, ei saa kuule tietää mitään. ei saa mitään tietää nyt. No. Ei mitään hienoa. Tämä on tosiaan pitkästä aikaa nähtiin taas. Joo. 3 viikkoa siitä taisi olla. Kyllä. No. Meikä on ollut raittiina nyt kyllä. No niin, hyvä juttu. Ehkä juhannuksena muutama tota. No niin. Sama no. juttu, muutama. Mut hei, hyvää joo, jatkoa. Ei mitään. Hyvää jatkoa, jos oma ei riitä. Ja palataan. Joo, palaillaan. Morjes. Joo, Eero lähti nyt. No, on täällä porukkaa vielä. Tää kattoo, mihinkä sitä menis kuvailee. Täällä on jotain salaisia. Päivää. Täällä on jotain salaisia. Suomen tasavallan presidentti. Jumala, kaameen krapula. Kaoli on. Tiedätkö? Mitä? Kaameen krapula. Onko? Oho, joo. Suomen armeijalle jouluna 1939. Kehoitan kaikkia, jotka tänä vakavana aikana palvelevat isänmaata, lukemaan Raamattua. Esi-isämme ovat vuosisatojen kuluessa sekä ahdingoissa että vainoissa, että rauhan päivinä ammentaneet siitä elämää, voimaa ja lohtua. Nykyhetkenä kansamme tarvitsee Jumalan sanan uudesti synnyttävää voimaa. Omaksukaamme nöyrällä sydämen uskolla sen siunaukset. Vanhurskaus kansakunnan korottaa, mutta synti on kansakuntien häpeä. Sananlaskujen kirjoista. Ja presidentti Kyösti Kallion rukous itsenäisyyspäivänä 6.12.1939, viikko talvisodan alkamisen jälkeen. Taivaallinen isämme, katso armossasi kansamme puoleen. Sinä olet luonut sen ja rakastat sitä. Sinä näet, että se on mitä suurin massa vaarassa. Siksi rukoilemme sinua, Herra. Auta meitä hädässämme. Äläkä anna meidän uhkua. No, nyt me ollaan tässä. Onko tää joku baari tässä? Tää voi olla kallis varmaan. Morjesta. Saat sua kuvaa? Kuka sä oot? Netta. Jennalle ja Elliidalle moikka. Joku morjes. No, miten meni matka tänne? Ihan nyt, hyvin. Ootko nyt pitkä reissu vaan lyhyen? Ei, mä oon ihan tänään lähden kotiin jo. Ei oo rahaakaan silleen. Niin, köyhiä tässä kaikki. Niin. Mut joo, mä jatkan. Ei mitään, hienoa. Kiitos. Minä olen kohdata, koska täytyy väsyä myös tänne, koska ylistäminen on tähän uskon. No on täällä kyllä aika paljon asiaa.
Ihan mukavasti väkeä. Kamera naamaski. No, täällä on niin ahdasta, ei tää pääs kauemmas, pitää tänne. Tilaa. Siellä on ne, onks nää neuvottelijoita? Nää on varmaan neuvottelijoita. Siellä on joo. Missähän se Juhis menee? Tulikohan se Juhis tänne? Pommiryhmä seuraa. Ei täällä mitään pommeja. Mennään tänne. Täällä on tota... Miss V on ainakin täällä. Mä menen tästä näin. Joo, täällä on Miss V:kin, morjesta. Mitä tontsa? Liian hyvää tässä. Alkoholi lakossa. Joo, mä oon paljon tätä 272. No, okei, okay, selvä. Mä oon tota ihan alkoholi lakossa nyt. Ai, no mitä on sujuu? Hyvin, en tässä 3 viikkoa ollut ja juhannuksena ajattelin vähän ottaa. Okei. Okay. Pitää sitä juhannuksena. Katos, täällä on meikäläisen vakiokuvaaja oli silloin. Sä pääsit Ruotsista tänne. Joo, päästivät. Päästivät? Joo. Ei näkynyt kulttuurin rikastusta siellä? Ei, no, siis noihan oli tietysti, olihan siellä jotain noita käymässä tuolla, mutta siis noihan on noi, ne mitkä siivoajat, niin nehän on kaikki ulkomaalaisia. Mut ne ei ole laivalla, ne tulee vaan sinne ja sitten takaisin. Ja... Tullaan Jano lippu siellä, Suomen lippu. Ei oo Harriakaan näkynyt ne. Sillä on rapula varma. Tai sitten se on selvinpäin nyt, voihan se olla. Torstaina mä viime viikon torstaina näin Harria, niin oli striimi päällä. Niin no joo, se on striimaa, niin se on vähän... Meillä on kameraa, täällä kysyy, onko Lidlista ostettu lippu. Onks toi Lidlista ostettu? Joo. Paljon maksaa? Lippu on 4 euroa. Niin iso tarjouks se on. Mä en viitti hirveästi lippuja kädessä. Tietysti tuo repussa on nyt toinen. No siellä se pysyy, joo. Kun se on vähän vaikee kahdessa kädessä nyt pitää silleen. Välillä vaihtelee kättä. Se puutuu aika kyllä. Eihän nyt kuin 3 tuntia. Viimeksi torstaina vedin 6 tuntia striimin. Kyllä se tuntuu, vaikka tää ei paina paljon, mutta sit käsi tässä koko ajan samassa. Joo, mullakin on semmonen, mikä se on semmonen kolmijalka. Semmoinen. Mä en saa sitä koskaan niin mukaan. Mun piti ostaa uusi glasuus, niin täällä oli 10. Niin. Mulla meni siitä selfie-tikosta semmoinen muovijuttu, niin se ei pysy enää siinä. Joo. Se meni sitten. Ja mullakin on niitä useampi. Mut on mennyt sepäleiksi tuossa striimailessa, että halpojahan noi on siis tämmöset. Niin joo, jos on... kätevä, jonka voi niinku laittaa laskemaan. Kimpaalit maksaa vähän enemmän. Aivan, jos vähän käteen sattuu. Mullahan on kimpaali, mutta siinä on vähän vaikea. Jos siinä on toi laturi, niin se ei oikein kunnolla pysy. Niinpä, siinä on se ongelma. Siinä ei voi erillismikkiä kunnolla pitää. Tai laturi. Tääkin on vähän paksumpaa, tää laturi on. Niin tää on vähän paksumpi tää. Joo, mutta sulla on pelitä vehkeet, sulla siinä vähän joo, johtoja. Virtapankki on tuolla. Tämmönen virtapankki pitää olla, kestää kyllä. Tää ankero on tosi hyvä kyllä. Kyllä se koko päivän kestää. Joo. No. Vaikka pitäis koko 24 tuntia striimiä. Niin. Mut se vaan, eikö se 12 tuntia se raja, että sit se ei enää jää sinne. Muistaakseni se oli ainakin ennen 12 tuntia. Joo. Mä en tiedä mikä se tällä hetkellä on. Sit se ei tosiaan tallenne sitä. Ei riitä resurssit varmaan. Joo. Tai mikä se on niinku... Kun täällä tulee niin paljon striimejä YouTubessa muutenkin. Niin. Mennään tonne, tänne.
Hei, nyt mä tunnistin. Se oli Jenspa, äsken en tunnistanut. Joo, morjesta vaan. Morjesta. Joo, pitää sanoa niinku puhua suoraan sinulle. Mitäs siellä on? Täällä on Club Matea, eli toisin sanottuna tämä on... Olutta. Ei, ole olutta, kun Mate-virvoitusjuoma sisältää luonnollisia kofeiinia, korkean kofeiinipitoisuus. Mä oon joskus ostanut. Tää on semmoista, jos et oo Saksassa käynyt vähän niinku tiedät, tamppaamassa, niin sä et tiedä tätä hommaa. Niin mihinkä me mennään jatkoille? En mä tiedä, eikä mä striimiä ehkä uskoa sanoa, siellä on kohta kaikki. Tervetuloa piffiläiset. Kyllä. No niin. Yes. Hyvä. Hei Juutu, siis toi tuoksuu aika jännällä. Siinä on tota, ihan kuin tuo rööki. Joo, tää, siis tää on Mateen juoma, eli toisin sanottuna tää on niinku, tee, hiilihapotettu tee, eli... Joo, oon mä joskus juonut, mä voin hyvää. Oon mä juonut. Oon mä juonut, Raintahan on juonut. Oon mä tota juonut. Tää on ihan sikaa hyvää. On se hyvää sulle. Alkoholi. Nimenomaan. Tee juoma. Joo, tää on alkoholi tota. Joo, se on. Niin Jenspa heti kysyi, että olisiko sinä alkoholi? Ei, katsotaan, että ei maistaa, jos kato autoa liikenteessä. Jenspa, sulla on hyviä Facebookissa niitä juttuja, mä katsoin. Teillä oli vielä niin tyttöjä juttuja. Kuva sitä naamaa elä tissee. Ai joo, mut ei YouTubeen voi tulla pannit heti. Hei, look the face, näytä. Sori, oli en voi vähän voinut mitään tolleen paikkaan. Niin. Nähdään. Joo, nähdään. Ihanaa. Ja nähdään. Joo, ei mitään. Oota mä kuvaan sen alauksen, se pitää kuvata. No niin. Morjes. Joo, mä ajattelin sit kun me jos menen käydään jossain yhdellä, niin lopetetaan striimit siihen. Joo, mä lopetetaan striimit ennen sitä ja mietitään sitten mihin mennään. Joo. Sitä vois, jos lähellä kamppia, kun mun pitää bussilla, mulla lähtee 6:00. Joo. Se on nyt on vielä 1.5 tuntia aikaa. Niin olis se kiva silleen, että jos kiirette sitten. Joo. Katsotaan tuossa hetken päästä. Striimaille vielä rauhassa, niin lähdetään tuossa kartin päästä katselemaan. Joo. Just oli menossa niin. Se oli tuossa tutun luona. Joo. Moikka. Joo. Ei siellä muutenkaan baarissa. Mä otan kyllä alkoholittomaan, jos joku luulee sitten jotain. Alkoholitonta otan. On täällä mukava meininki, ei oo mitään pahaa tapahtunut. Minä lähden nyt. Kyllä me varmaan kohta mennään jatkoille, kun kellokin niin paljon, niin jatkot. Ja poika saunoo. Mennään syttelemään tätä lippujääpän kanssa. Morjesta. Pakko tulla vähän haastattelemaan meidän suosittua lippuäijää. Niin, joo. Ai niin, mä levitsä häntä tukas. Ei, kun sä oot iso stara. Joo, ai mä oon stara. No. Joo. Mitäs tässä heilutellaan nyt tähän? Onko mennyt mennä paljon lippuja muuten nyt? Ei, nyt enää myydynyt, kun annetaan. No niin, joo. Sen päälle pullot ja karki. Onhan täällä eniten ainakin näitä lippuja, mitä on koskaan ennen. On jo aika paljon kyllä. On kyllä. Että, mäkin pääsin sitten nyt tänne, kun vappuna mä joudun siihen sumppuun ja sit mä en päässyt edes tänne näin asti. Joo niin. Täällähän, no sitähän lyhyesti voi kertoa, että olen juuri seisomassa sellaisella kohtaa, josta pari naisystäväni olivat juuri menneet tuonne ECC:hen. Ja kuinka ollakaan, niin olin ja odottelin tässä ja sitten todettiin tuonne päin, että mitä helvattua, niin rupeaa hevoset tulee ja poliisit ryntää, mitä helvattua, minne mä sitten muistin, että he olivat tuolla veisensä, ei kun äkkiä sinne minäkin sitten menen ja tuolta me sitten seurattiin, kun ne poliisit tässä hilluu ja heiluu tässä aina tuonne 50 metriä tuonne päin siihen ja sen tää pysäyttää, että tässä oli hyvät näköalat tuolta ikkunoiden läpi ja kyllä siellä jatkuu tää ihmetteli, että mitä ne poliisit siellä oikein touhuu ja me yritettiin kertoa, mistä oli kysymys, ettei siellä helppoa. Hienoja liittoja kyllä näin.
On mullakin yksi. Periaatteessa voidaan näyttää vielä huonompikin versio. Tämä on niin sanottu kaksitoiminen versio. Eli tämä toimii näin, ja kun tilanne on niin vakava, niin näet miten rupeaa vähitellen käymään. Hei, mullakin rupesi tollain. Mites näin se kävi. Niissä on huono, onko se liimaus huono vai mikä se on? Kun se on kaksitoiminen lippu kuulemma, niin sanovat. Ai joo, niin mullakin, mä katsoin, että mullakin olisi tolta. Sitten voi kyllä jämäyttää joskus myöhemmin tuossa. Pikaliimaa laittaa, niin kyllä pysyy. Mitä? Pikaliimaa laittaa, niin pysyy. Niin joo, ei se tarvitse vähän tehdä. Tai esaria. Jees, no mutta ei muuta kuin... Hei, mitään, hyvää viikonloppua sulle ja... Samoin. Suomi voittoo EM-kisoissa nyt. Jees, tällä mennään. Joo, arjes. Ruvetaan kohta lähteä. Kyllä hyvät tunnelmat on juu. Mä taidan tosiaan... Ei, mä taidan lopettaa jo striimit. Kiitoksia kaikille ja... Sano säkin jollekin terveisiä sieltä. Kaikille tulee terveisiä. Haluatko sä sanoa jotain terveisiä? Mä sanon sen saman terveisen, mitä mä sanoin aikaisemmin. Tulkaa ihmis seuraavan kerran itsekin tänne paikalle. Niin, paikalle vaan. Oikeesti. Täällä oli tänään aivan mahtava tunnelma. Siis täällä laulu kaikki mukana tuolla terassista asti. Ja siis ei edes jäkismatseessa ole tuommoista meininkiä. Aivan loistavaa. No, täällä on niinku yhteistunnelma aina se suuri juttu. Live on aina. Live. Live. Nimenomaan live. Liveenä tää on tunteminen, niin tää on ihan käsittämätön. Niin kova laulu oli, että oma keho tarvitsi. Ei sitä saa millään luulla. Joo, ja mäkin lähdin tänne, vaikka mulla on 7 € tilillä ja 5 € taskussa. Ja lähdin tänne kumminkin reissuun, niin tänne vaan uudestaan. Mitä? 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 European Union. Ah! Oh, them guns! I'm from Brexit! Oh yeah, it's a Brexit now. Oh. Voi perkele. Mä en osaa hirveesti englantia. Joo, ei oikein osaa leitä. Mut ei siinä mitään. Mut kai me lopetellaan tähän. Kiitoksia kaikille katsojille ja jos on tullut lahjoituksia, kiitoksia teillekin sitten. Ja... Helsinki vaikenee nyt tältä osin kyllä. Ja... Tämmösiin tunnelmiin. Väkeä on paljon. Oh, oh, you got 200. Oh, so you got £2 in ocean as well. Oh, well, get the money in. Keep on knocking the euros in like 72 likes. Cheers. Is someone going to speak on that? No, I'm going to speak English. Oh, yeah. Oh, where's the video? Oh, anyone speak British? Which is British, man? Oh, I don't know. Okay. Oi, mate. I know that, yeah. All right, Rockalala. Rockalala, you're one of them. Oi, there we go. An independent Finland. Joo. Mä jatketaan nyt hetki vielä. No joo. Ruvetaan tätä. Yeah, what's the crack in Finland? We've got all the fit birds. Like, literally, wall to wall, like. Tontsai osa kyllä englantia. Tontsai osa englantia. Tuossa radio Helsinki tuolla. Täällä on matkoja. Maailman matkoja.
What's your name? Doncha. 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 Brexit. Yeah, it's almost the Brexit. We can do it. We can do it. You look so Viking. Viking. Have you seen Ragnar? I'm a Viking. Yeah. He's invaded us, so I'm technically might be a bit of a Viking. I take my shirt off, Andy. Finish right. This guy. He wants to fix it. Finish. Pääsin vähän johonkin videolle. Oli perkelle. Ei perkele. Nyt on meiningin päällä. Riimi jatkuukin vähän aikaa. Pitäisikö sitä lopettaa vai? Joo, laitan vaan. No kun toi tuli toi britti, niin jatkuu vähän livet vielä. Mutta ei nyt lopetetaan. Moi moi.